Kiitoksia, Olli. Hyvä sovitteluväki, tervetuloa nyt tähän sunnuntaipäivän seminaaripäivään. Lähemmin vielä. Niin mä ajattelin, että ehkä oikeus ja kohtuus, että mä myös vähän esittelen itseä ja omaa taustaani. Eli meitä on tuolla THL:ssä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella nyt siis kaksi, eli Henrik eilen esittäytyi, ja mä olen siis Henrikin työpari. Erityisasiantuntijana nyt sitten toiminut viime vuoden alusta asti, kun tämä järjestämisvastuu siirtyi THL:lle. Ja omasta taustasta nyt voisin sen verran kertoa omasta kokemuksesta, eli 23 vuotta sitten valmistuin ensimmäiseen ammattiini nuoriso-ohjaajaksi. Ja tuossa muutama viikko sitten löysin itse asiassa vanhan todistuksen, eli samojen opiskelujen aikana mä suoritin sovittelun peruskurssin Laukaassa, eli 92 tai 93 oli vuosi. Mä mietin, että onko täällä joku mun kurssikaveri paikalla? Onko käynyt Laukaassa sovittelun peruskurssia vuonna 92 tai 93? Ei löydy. Ja siitä lähtien mä oon aika pitkälle nuorten ja nuorten perheiden kanssa työskennellyt. Lapin yliopistosta sain sosiaalityöntekijän paperit ja toiminut järjestöjen ja kunnan ja valtion tehtävissä. Ollut lastensuojelussa, poliisilaitoksen sosiaalityössä. Ja tästä sovittelusta mulla on kokemusta, on ollut sovittelutoimistossa tai sovittelutoiminnassa mukana sekä Riihimäellä että tuolla Rovaniemellä. 9 vuotta ehdittiin perheen kanssa siellä Rovaniemellä asustella. Ja tämän lain voimaantulon aikoihin toimin myös Lapin lääninhallituksessa, sen aikaisessa lääninhallituksessa, ja siellä erikoissuunnittelijana mietin, että mitenkä niitä sovittelupalveluja nyt sinne Lapin läänin alueelle rakennetaan. Että monenlaista kokemusta. Tämä vapaaehtoistyö on kanssa itselle semmoinen lempiaihe. Tykkään erityisesti, olen itse toiminut vapaaehtoisena monenlaisissa järjestöissä ja toiminnoissa ja myös sitten ohjannut tätä vapaaehtoistyötä niin lastensuojelussa, tukihenkilötoiminnassa kuin erityisnuorisotyössä, katupäivystystä ja katupartiointia. Ja sitten tietenkin ollut näissä toimistoissa tässä sovittelun vapaaehtoisten ohjaamistyössä. Mutta mennään tähän asiaan. Eli vapaaehtoistyön kokonaissuunnitelma on meillä nyt parhaillaan työn alla, ja tämähän tietenkin koskettaa teitä kaikkia. Henrikki eilen lyhyesti esitteli, että meillähän on nyt sitten tehty yhdessä sovittelun palveluntuottajien kanssa tämä kehittämisohjelma näille vuosille 2016-2020. Ja tämän kehittämisohjelman semmoinen päällimmäinen ja tärkein tavoite on se, että meillä olisi mahdollisimman yhdenvertaiset tai yhdenmukaiset sovittelupalvelut ja asiakkailla yhdenvertaiset mahdollisuudet saada tasalaatuista sovittelupalvelua asuinpaikasta riippumatta. Se on meidän tärkein tavoite. Ja se, että me tätä kehittämistyötä, tämä niin kuin lakisääteisesti meille kuuluu tämä niin kuin organisointi, mutta että mä ehdottomasti haluan painottaa sitä, että tämä, mistä mä olen erityisen onnellinen ja tyytyväinen ollut tämän 1,5 vuoden aikana, on se, että meidän sovitteluväki on lähtenyt tähän yhteistyöhön mukaan aidosti ja tosi sitoutuneesti. Siitä mä olen tosi kiitollinen. Ja ilman sitä oikeastaan eihän tästä mitään tuliskaan, jos me tuolla THL:ssä keskenämme pörrättäisi. Eli tähän kehittämisohjelmaan yhtenä osa-alueena on nimenomaan tämä vapaaehtoistoiminnan kokonaissuunnitelman tekeminen. Eli voisi niin kuin sanoa ihan, että kyse on tämmöisestä toiminnan pelisäännöistä. Pelisäännöistä, että me kaikki tiedetään, jotka sovittelutoiminnassa ollaan mukana, että millä säännöillä tätä touhua tehdään. Ja se, että se on alueesta, paikasta riippumatta yhdenmukaista, se vapaaehtoistyö. Eli vapaaehtoistoiminnan suunnitelma, johon kootaan valtakunnallisesti nämä yhdenmukaiset rekrytoinnin linjaukset,
perus- ja jatkokoulutusohjelmat, työnohjaus, tähän perehdyttämiseen, perehdyttämisen linjaukset, tehtävän kuvaukset, asemat, oikeudet, velvollisuudet, sovittelijoiden yhdenmukainen kohtelu, jaksamisen tukeminen ja tarvittaessa tämä vapauttaminen tehtävästä. Tässä on niin kuin lyhyesti, mutta mä kerron tämän koko kokonaisohjelman sisällön, jotta tiedätte, mistä se sitten koostuu. Ja kuten sanoin, niin meillä on palveluntuottajista aina koottu jokaiseen meidän kehittämisohjelman osa-alueeseen aina työryhmä, jonka kanssa yhdessä sitä kutakin aihealuetta sit eteenpäin luotsataan. Ja tämä on nyt tällä hetkellä meidän ainut kehittämisryhmä, mihin me ollaan saatu vapaaehtoisia mukaan. Eli tämä lähti liikkeelle lähinnä siitä, että pyydettiin sovittelutoimistoja ilmoittautumaan, että ketä kiinnostaisi lähteä tätä työtä tekemään. Ja tietenkin mä muistutan nyt sitä, että tämä 1,5 vuotta on ollut kyllä palveluntuottajille aika raskasta aikaa. Koska se, että se perustyö on se ykkönen, palvella niitä rikoksen ja riidan osapuolia siellä eri paikkakunnilla. Mutta että se, että me ollaan aika innokkaasti lähdetty tätä kehittämistyötä vetämään. Meillä Aunen kanssa oli 150 lasissa. Ja tämä on ollut kyllä aika raskasta, koska toimistot ja toimijat on tosi hyvin lähtenyt mukaan tähän yhteistyöhön. Eli he ovat kyllä joutuneet olemaan niin kuin tosi kovilla. Mutta me saatiin mukaan tähän 6 sovittelutoimistoa ja 6-7 ohjaajaa näistä toimistoista ja 14 vapaaehtoista. Ja mä halusin ehdottomasti, että näette nyt ketkä tässä on mukana meidän kanssa yhdessä tekemässä tätä kokonaisohjelmaa. Eli teidän kommentit ja mielipiteet, ajatukset on tosi tärkeitä ja suoraan minulle tai näiden toimistojen tai oman toimiston työntekijöille, niin tätä ajatuksen vaihtoa nyt tämän työskentelyn edetessä tarvitaan. Me tarvitaan teidän kaikkien panosta tähän, koska tämä on yhteinen juttu. Teillä se asiantuntijuus on. No aikatauluista sen verran, että pakko on tunnustaa, että tämä piti periaatteessa olla tämä kokonaisohjelma valmiina, nyt kun tämä esitellään täällä seminaarissa. Mutta tässä on nyt vähän ollut muuttujia. Eilen Henrikki kertoi, että meillä on tämä sovitteluun palveluntuottajille tämä tietojärjestelmän rakentaminen nyt ollut aika niin kuin semmoinen työllistävä ja aikaa vievä. Eli se on nyt mennyt niin kuin aika monesta ohi ja sen vuoksi meillä on nyt tämän kokonaissuunnitelman tekeminen nyt sanoisinko noin puolessa välissä. Eli ei saatu tätä nyt tähän tilaisuuteen valmiiksi. Mutta tämä alkoi sillä, että meillä oli Satakunnan sovittelutoimistosta Mira Heimo-Mulinga meillä korkeakouluharjoittelua tekemässä viime vuoden loppupuolella ja hän ansiokkaasti aloitti tätä kokonaissuunnitelman tekemistä, mistä mä oon erityisen kiitollinen. Ja ajatus on se, että nämä 6 eri toimistoa siellä tekevät ja nämä tähän työhön ilmoittautuneet miettii, on jaettu nämä aihealueet tähän kokonaissuunnitelmaan ja he miettii sen sisällön pääpiirteittäin. Ja yhdessä me kokoonnutaan ja yhdessä sitten päätetään, että mitä siihen suunnitelmaan, minkälaista sisältöä siihen tulee. Kerätään eri toimijoilta niitä hyviä vinkkejä, mitä on tämän pitkän kokemuksen aikana toimistoille kertynyt. Ja se, että me saataisiin ne yhteen yksien kansien väliin kaikkien käyttöön, niin mun mielestä se on aika tärkeä juttu. Ennen kuin se sitten laitetaan mihinkään painotukseen, tämä kokonaisohjelma, niin tarkoitus on, että se tulee jokaiselle toimijalle, jokaiselle toimistolle kommentoitavaksi. Ja tietenkin toivoisin, että teitä vapaaehtoisia otettaisiin siihen kommentoityöhön sitten mukaan. Mutta nyt tämänhetkinen tavoitetila olisi se, että se olisi meillä ensi vuoden keväällä valmiina. Jonka jälkeen minulla on semmoinen harras toive, että me ehditään tuon Henrikin kanssa tekemään joku tämmöinen alueellinen kierros, missä me voitaisiin sitten muutaman toimiston vapaaehtoisia koota ja yhdessä käytäisiin sitä läpi.
Ja tämän työskentelyn taustalla on, me teetettiin semmoinen kysely teille vapaaehtoisille viime syksynä. Kuinka moni on vastannut siihen? Hyvä, suurin osa. Ja mä ajattelin, että nyt kun mä esitän sitä sisältöä, niin mä otan jotain kohtia, on poiminut niiden kyselyn tuloksista teille, että näette vähän, minkälainen tämänhetkinen tämän nykytila on nyt sitten, kun puhutaan teistä vapaaehtoissovittelijoista ja teidän kokemuksista ja mielipiteistä, missä ollaan tällä hetkellä tässä sovittelutoiminnassa menossa. Ensimmäisenä tietenkin siihen meidän kokonaisohjelmaan kuvataan, että minkälainen tämä rikos- ja riita-asioiden sovittelu on, minkälainen se on vapaaehtoistyön kenttänä. Meillä oli eilen tuossa työpajassa vapaaehtoistyön näitä erityispiirteitä pohdittiin, eli nimenomaan niitä myös sitten kuvataan jonkun verran tähän osa-alueeseen, koska tavallaan tämä on aika vähän, tässä on niin kuin monenlaisia erityispiirteitä, kun puhutaan vapaaehtoistyöstä. Tässä kuvataan vähän sovittelun ammatillista työtä, mitä se henkilöstö tekee. Kuvataan sitä vapaaehtoissovittelijan asemaa ja roolia tässä. Ja ajatuksena on se, että olisi se työnjako mahdollisimman selkeä. Tämä vapaaehtoistoiminnan turvallisuus on tosi merkittävä seikka. Turvallisuusasioita, vakuutusasioita, tietoturvaa ja tätä vaitiolovelvollisuutta tässä luvussa kuvataan. No sitten meillä on tällä hetkellä, eli THL pitää vapaaehtoissovittelijoista rekisteriä, kuten varmaan teille on tiedotettukin. Ja meidän yksikön suunnittelija Saana Kaipanen, joka tekee Henrikin ja mun avuksi nyt semmoisen varmaan 50% omasta työpanoksestaan, niin teki ystävällisesti mulle pari kuvioa tämänhetkisestä rekisteristä, eli se, oliko se nyt 60. rekisterin tilanne on se, että meillä on 1202 vapaaehtoissovittelijaa. Ja meillähän on pyydetty teidän syntymäajat, eli tästä näkyy nyt sitten vähän tätä ikäjakaumaa, joka sinänsä nyt on vähän niin kuin syntymävuosien mukaan kuvattu. Mutta että hyvin monen ikäistä sovittelijaa meiltä löytyy. Sitten tässä on tämä sukupuolijakauma kuvattu, kuinka paljon miehiä ja naisia meidän vapaaehtoissovittelijoista. Ja kuten huomaatte, niin tämä on niin kuin eri luku kuin äskeisessä diassa johtuen siitä, että yhdestä sovittelijasta meillä ei ole ikää. Ette ihmettele, että nämähän on täysin epäluotettavia. Syntymätön. No sitten tästä meidän vapaaehtoiskyselyyn vastasi tästä isosta joukosta 576 vapaaehtoissovittelijan vastausta saatiin. Ja eilen tätä vähän ihmeteltiin siinä meidän työpajassa, että miksi tämmöisiä kysytään, kuten koulutustaustaa ja työllisyystilannetta ja muuta. Mutta että meillä on aika pitkälle normitettu tuolla THL:ssä nämä meidän kyselyt ja nämä taustatekijät. Eli nämä kysytään aina automaattisesti. Mutta jotenkin mä ajattelen, että musta on tosi kiva tietää ja mä pystyn kuvaamaan tätä meidän vapaaehtoistyön kenttää ja nimenomaan sitä kirjoa, koska se, että meillä on niin erilaisilla kokemustaustoilla olevia ja eri ikäisiä ihmisiä, niin mä koen, että se on tosi rikkaus meille tässä sovittelussa. Vastaajien työllisyystilanne sillä hetkellä, kun he viime syksynä tähän kyselyyn vastasin, on kuvattu tähän. Ja tämä mun mielestä kuvastaa sitä, että meillä on tosi kokenutta sovittelijakaartia siinä mielessä, että tämä on aika karismaattista toimintaa. Tässä jaksetaan olla aika pitkään, mikä minun mielestä on niin kuin hieno homma. Eli yli puolet on 6 vuotta tai pidempään ollut toiminnassa mukana. Sehän vain kuvastaa sitä, että meillä toimijat eri toimistoissa, ammattihenkilöstö ja te vapaaehtoiset, että se yhteistyö on mielekästä, on mielenkiintoista ja mukavaa olla niin kuin tätä vapaaehtoistyötä tekemässä.
Seuraavassa osiossa, nyt sitten kun on kuvattu tämä vapaaehtoistyö, niin kuin tämmöinen konteksti, että missä se toimii, niin tarkoitus olisi, että vapaaehtoisten sovittelijoiden rekrytointi ja koulutus kuvattaisiin tähän aika tarkasti. Tähän rekrytoitiin liittyviä asioita, osaamisvaatimuksia. Haastatteluun meillä olisi kohtalaisen yhdenmukaiset haastattelurungot ja tähän valintaan ne valintakriteerit. Peruskoulutuksessa meillä on nyt sitten tehty tämmöinen uusi peruskoulutusohjelma, jossa on isona apuna ollut Snellmanin Tiina Vantaan sovittelutoimistosta. Ja parhaillaan meillä on tässä kehittämisohjelmassa tämmöinen koulutustyöryhmä, jossa meillä on eri toimijoita, niin me ollaan kokoamassa yhteistä koulutusmateriaalia tuonne meidän yhteistyötilaan THL:n verkkosivuille. Että meidän edelleen kaikkien toimistojen tarvitsisi ihan alusta alkaa nyt sitten tekemään niitä koulutusmateriaaleja, että saataisiin tämmöistä hyötyä. Perehdytyksen sisältöjä, sovittelijan tehtävästä toimimista, siitä yhteistä kuvausta. Meillä on jatkokoulutus, täydennyskoulutusohjelmat ja tulevaisuudessa myös materiaalit löydettävissä sieltä yhteistyötilasta. Ja tällä hetkellä lasten ja nuorten sovittelutoimintaan on meillä tämä koulutusmateriaali, joka mun ymmärryksen mukaan on sitten taas Varsinais-Suomen ohjaajan Kyröläisen Pinjan käsialaa pääpiirteittäin. Saa korjata, jos on väärässä, mutta tämmöinen ymmärrys mulla on. Lähisuhdeväkivallan sovitteluun yhteinen koulutusohjelma. Sitten me toivottaisiin, että me saataisiin tähän puhelin- ja videovälitteiseen sovitteluun koulutusta yhteistä. Se on meillä niin kuin, vähän niin kuin tilauksessa. Ja sitten mahdollisia muita koulutuksia, mitä tässä tulee. Tämä Resto on yksi semmoinen, jonka mäkin kävin tämän viimeisimmän koulutuksen yhdessä joidenkin palveluntuottajien edustajien kanssa ja ihastuin kyllä tähän sanoitukseen ja ohjausmenetelmään ihan täysillä. Mun mielestä se kuuluu ehdottomasti tähän koulutusohjelmaan. No tässä on nyt siitä kyselystä, nyt sitten vähän liittyen tähän rekrytointiin, niin kysyttiin, että mistä te olette saanut tietää sovittelusta ja tästä rekrytoinnista, eli alkavasta sovittelun peruskurssista. Niin tässä nyt on tämmöistä vinkkiä, eli suurin osa on lehti-ilmoituksesta, eli lehtiä luetaan. Mutta seuraavaksi on sitten tämä tuttava kertoi, joka mun mielestä on aika merkittävä asia kanssa. Eli te koette tämän mielekkääksi ja kerrotte sitten kavereille ja houkuttelette matkaa. Tosi hyvä. No kolmantena osa-alueena vapaaehtoisten ohjaukseen, tukeen ja innostamiseen ja kiittämiseen liittyviä käytäntöjä olisi tarkoitus kuvata tähän kappaleeseen. Sitä ohjausta, neuvontaa, hyviä vinkkejä niistä, miten eri toimistot tätä ovat ansiokkaasti tehneet. Palautteen antamisen periaatteita. Tämä on varmaan semmoinen ikuisuuskysymys, mihin me kaivataan aina vähän kättä pidempään, miten se toimisi. Itsearviointiin, vertaisarviointiin, ihan jotain hyviä käytäntöjä kuvataan tässä. Tukea ja työnohjausta, vapaaehtoisten motivointiin, kiittämiseen ja virkistäytymiseen. Lähinnä tämä on varmaan semmoinen vinkkipankki tulee olemaan, että mitä kaikenlaisia hyviä käytäntöjä toimijoilla tällä hetkellä on toiminnassa. Ja sitten tämä vapaaehtoisena toimimisen päättyminen, josta mä näytän kohta, että mitä kyselyyn vastanneet olette tähän aihealueeseen laittanut. Mutta kyselyssä pyydettiin arvioimaan 1-5 seuraavia kohtia. Ja mä ajattelin, että tähän on nyt laitettu keskiarvot, vastaajien keskiarvot. Miten te koette tai koitte syksyllä, että nämä tähän aihealueeseen liittyvät toiminnot nyt tällä hetkellä toteutuu? Eli koettiin tosi kiitettävänä sovittelutoimiston työntekijöiden antamien tietojen riittävyyden ja ohjauksen ja tuen sovitteluasian hoitamiseen. Eli siihen oltiin oikein tyytyväisiä. Sitten nämä työnohjaukselliset sovittelijatapaamiset. Koettiin, että ne on tärkeitä sen oman osaamisen kehittymisen kannalta. Se, että käytiin sovittelutoimiston työntekijöiden kanssa yhteisiä kehityskeskusteluja. Tämä nähtiin tärkeänä. Kehityskeskustelu on tarpeellinen ja ohjauksen ja tuen keino. Niin oltiin samaa mieltä.
Sitten yhteistyö toisten vapaaehtoisina sovittelijoina toimivien kanssa on tärkeää, niin se pidettiin erittäin, myös erittäin merkittävänä. Sitten se, että olen saanut sovittelutoimiston työntekijältä riittävästi palautetta toiminnastani, ja sitä, ja varsinkin niissä avoimissa vastauksissa vähän toivottiin, että myös vähän niin kuin lisää sitä palautetta. Ja jotkut toivoivat sitä, että se palaute voisi tapahtua vähän kunnioittavammin. Tämmöisiä toivomuksia. Sovittelutoimisto on järjestänyt riittävästi yleisiä tapahtumia. Tähän oltiin samaa mieltä. On saanut riittävästi jatko- ja täydennyskoulutusta. Ja nimenomaan niissä avoimissa vastauksissa myös tuli aika paljon tämmöisiä koulutustoiveita, mitä me ollaan sitten kirjattu ylös. Koettiin, että omia toiveita ja mielipiteitä koulutuksen ja toiminnan kehittämisen suhteen on kuultu. Ja se, että koettiin, että toimiston työntekijät on kohdellut minua vapaaehtoisena asianmukaisesti, niin tähän oltiin tyytyväisiä. Mutta oikeastaan sitten, mihin ei niin kauhean tyytyväisiä oltu, niin tähän kulukorvauksen riittävyyteen. Siihen tuli niin kuin heikoin arvosana. No sitten tämä on niin kuin, eli sovittelijan voi mielestäni vapauttaa tehtävästään seuraavilla periaatteilla. Eihän näy ne tekstit sinne taakse. Joo, näin mä vähän arvelin aika pienellä. Eli isoin palkki siellä oikeassa reunassa on, että mitä niin kuin vastaajat koki, että mitkä on niin kuin riittäviä kriteerejä tai riittäviä syitä. Niin tehtävien ja ohjauksen laiminlyönti on yksi. Terveydelliset syyt, rikoksesta tuomitseminen, toistuva kieltäytyminen sovittelusta ilman erityistä syytä, osallistumattomuus sovittelijatapaamisiin, kehityskeskusteluihin ja täydennyskoulutuksiin. Sitten joidenkin mielestä ikääntyminen on yksi niin kuin peruste. Eli soveltumattomuus sovittelijaksi, sopimaton toiminta. Sitten se, että minulla ei ole nyt kuvausta tästä, että mitä tämä muuta kategoria on. Tai sitten omasta toivomuksesta. Tällaisia seikkoja. Näihin pääsette sitten kohta kommentoimaan. No sitten nelosena me kuvataan tähän, että tämmöinen pitkäjänteinen vapaaehtoistoiminnan kehittäminen ja suunnittelu on merkittävää. Se, että minkälaisia käytäntöjä toimistoilla on, siihen on nyt jo kuvattu mun mielestä ja hyviä. Eli tämmöistä vuosisuunnitelmaa, että on ihan vuosikellot olemassa. Mitä aina tehdään mihinkäkin vuoden aikaa, miten ajoittuu nämä meidän tai toimistojen ohjausillat ja muut koulutukset, niin tämmöinen pitkäjänteinen suunnittelu on tärkeää. Ja se, että meillä olisi myös arviointia ja kehittämistä, että tähän myös olisi niin kuin oma panoksensa. Viestintä on merkittävää, vaikuttaminen ja tapahtumat. Ja tähän on tarkoitus kuvata, että mitä se sisäinen viestintä on siellä sovittelutoimistoissa. Eli tarkoittaa aika pitkälle henkilöstön ja vapaaehtoisten välistä viestintää. Miten teille viestitään sen toimiston omista jutuista, oman alueen, yhteistyökuvioista ja muista. Ja sitten se, että me toivottaisiin Henrikin kanssa, että tämä meidän valtakunnallinen kehittäminen olisi mahdollisimman läpinäkyvää teille. Eli että teille kerrottaisiin siitä, että mitä me yhdessä niissä työryhmissä tehdään. Mikä on milloinkin työn alla. Että siihen löytyisi semmoisia systemaattisia, säännöllisiä tiedottamisia. Tapahtumien järjestämiseen vähän jotain semmoista kättä pidempää. Olisi tarkoitus, että olisi jotain muistilistaa tai muuta. Että sieltä saisi sitten hyviä vinkkejä. Ja tähän kuvataan myös sitten, että kuinka paljon meillä on teidän sovittelijoiden näitä paikallisia yhdistyksiä. Että siihen on sitten, varmaan niin kuin pidetään sitten jotain rekisteriä, että ne, jotka tulee uusina, niin on mahdollisuus sitten sen oman alueen yhdistykseen tarvittaessa liittyä. Ja viimeisenä on sitten nämä taloudelliset kysymykset. Eli tällä hetkellähän meillä on tähän kulukorvauskäytäntöihin ohjeistus. Ja verottajalta saatiin ihan vastikään nyt sitten ihan uusi tiedote, ja nämä seikat tähän kohtaan laitetaan.
että tämmöinen meidän vapaaehtoistyön kokonaissuunnitelma nyt sitten on. Eli tarkoitus olisi, että tämä toiminta olisi vapaaehtoisten yhdenmukainen kohtelu, toteutuisi koko valtakunnan alueella. Ja se, että me jonain kauniina päivänä päästään sitten tätä meidän toimintaa valtakunnallisesti arvioimaan. Näin. Kiitoksia. Kiitos.